Hei rakkaat kuuntelijat ja tervetuloa uuden jakson pariin Suomen oppimisen podcastissamme. Hienoa, että olette taas mukana. Tänään puhumme aiheesta, joka kiinnostaa monia. Se voi jopa tehdä jotkut hieman hermostuneiksi. Kyse on unelmista, tavoitteista ja tulevaisuudesta. Tarkemmin, miten puhua suomeksi omasta tulevaisuudesta? Miten kertoa suunnitelmistasi, toiveistasi ja tavoitteistasi elämässä? Oi kyllä, tämä on tosi jännittävä aihe. Minun on myönnettävä, että minulla oli ennen usein ongelmia sen kanssa. Kun joku kysyi, mitkä ovat tavoitteesi tai mitä haluat tehdä tulevaisuudessa? En yhtäkkiä tiennyt, mitä sanoa. Se on hyvin tyypillinen tilanne. Monet oppijat tuntevat olonsa varmaksi, kun he puhuvat nykyhetkestä, mutta tulevaisuudesta puhuminen on usein vaikeampaa. Ja silti aihe tulee arjessa vastaan koko ajan. Ehdottomasti. Muistan keskustelun erään työkaverin kanssa. Istuimme lounaalla ja hän kysyi yllättäen, mitä haluat tehdä 5 vuoden päästä? Ymmärsin kysymyksen, mutta en tiennyt miten vastata. Ja mitä vastasit? Rehellisesti sanottuna nauroin ensin ja sanoin, hyvä kysymys. Mutta sisälläni mietin, miten sanon tämän suomeksi. Tällaiset hetket ovat monille kielen oppijoille tuttuja. Kun puhumme tulevaisuudestamme, puhumme usein hyvin henkilökohtaisista asioista. Unelmista, toiveista ja suurista elämäntavoitteista. Esimerkiksi urasta, matkustamisesta tai uusista suunnitelmista. Juuri niin. Ehkä joku sanoo, haluan joskus työskennellä ulkomailla. Tai unelmani on perustaa oma yritys. Tai toivon, että osaan tulevaisuudessa puhua suomea sujuvasti. Se kuulostaa tosi motivoivalta. Juuri siitä on tämän päivän jaksossa kyse. Haluamme näyttää teille, miten voitte puhua tulevaisuudestanne. Helposti ja askel askeleelta. Eikä kyse ole kieliopista, vaan oikeista keskusteluista. Näin opit puhumaan suomeksi tulevaisuudesta. Aivan. Katsomme tärkeitä sanoja, kuten unelma, tavoite ja suunnitelma. Sitten puhumme, miten kuvailla omia tavoitteita. Ja tietysti opimme myös yksinkertaisia lauseita, joilla voitte puhua tulevaisuudestanne. Se kuulostaa tosi hyödylliseltä. Mutta ennen kuin aloitamme kunnolla, minulla on teille 3 pientä oppisääntöä. Oi, pidän näistä säännöistä. Ne auttavat aina oppimisessa. Ensimmäinen sääntö on, puhukaa hitaasti. Kun puhutte tulevaisuudestanne, ei tarvitse olla nopea. Tärkeää on, että puhutte selkeästi ja rauhallisesti. Hyvä neuvo. Monet luulevat, että heidän täytyy puhua heti täydellisesti. Juuri niin. Oppimisessa hidas puhe on paljon parempi. Mikä on toinen sääntö? Toistakaa tärkeitä sanoja. Kun kuulette uuden sanan, sanokaa se ääneen useaan kertaan. Se auttaa todella paljon. Ja 3. sääntö on, käytä yksinkertaisia tulevaisuuslauseita. Sinun ei tarvitse tehdä monimutkaisia lauseita. Jo helpot lauseet, kuten haluan parantaa suomeni tai suunnittele matkaa, ovat täydellisiä. Se tekee aiheesta heti paljon rennomman. Aivan. Ja rakkaat kuuntelijat, haluamme kannustaa teitä osallistumaan aktiivisesti. Miettikää podcastin aikana omia tavoitteenne. Ehkä teillä on unelma, josta voitte tänään puhua suomeksi ensimmäistä kertaa. Juuri niin. Ja nyt aloitamme. Seuraavassa osassa puhumme siitä, miksi ihmiset arjessa niin usein keskustelevat tulevaisuudestaan ja suunnitelmistaan. Ennen kuin puhumme sanoista ja lauseista, haluan kysyä yhden helpon kysymyksen. Miksi ihmiset puhuvat niin usein tulevaisuudestaan? Hyvä kysymys. Uskon, että ihmiset ovat uteliaita.
Kun tapaat uuden ihmisen, haluat tietää, mitä hän tekee nyt ja mitä hän haluaa tehdä myöhemmin. Aivan. Tulevaisuudesta puhutaan arjessa todella usein. Ihmiset puhuvat urastaan, matkoistaan, henkilökohtaisista tavoitteistaan sekä asioista, joita he vielä haluavat oppia. Esimerkiksi uudesta kielestä. Juuri niin. Moni sanoo esimerkiksi, haluan matkustaa ensi vuonna. Tai suunnittelen muuttavani uraani. Muistan erään tilanteen töissä. Istuin lounaalla työkavereiden kanssa ja yksi heistä alkoi yllättäen puhua tulevaisuuden suunnitelmistaan. Ihanko totta, mitä hän kertoi? Hän sanoi, että hän ehkä haluaa muuttaa toiseen maahan. Sitten hän kysyi minulta, entä sinä, mitä haluat tehdä myöhemmin? Se on todella tyypillinen kysymys. Kyllä, ja olin hetken yllättynyt. En tiennyt heti, miten vastata. Tällaisia kysymyksiä kuulee todella usein. Esimerkiksi, missä näet itsesi 5 vuoden päästä tai mitkä ovat tavoitteesi? Näihin kysymyksiin ei ole helppo vastata, varsinkin vieraalla kielellä. Se on totta. Juuri siksi ne ovat niin kiinnostavia, kun ihmiset puhuvat tulevaisuudestaan, he kertovat usein jotain hyvin henkilökohtaista. Eli toiveitaan tai unelmiaan. Aivan. Tällaiset keskustelut auttavat ihmisiä tutustumaan paremmin. Se pitää paikkansa. Kun joku puhuu tavoitteistaan, häntä ymmärtää paljon paremmin. Täysin totta. Siksi katsomme nyt tärkeimmät sanat, joita tarvitsette, kun haluatte puhua tulevaisuudestanne ja tavoitteistanne. Hyvä pihla. Ennen kuin voi puhua tulevaisuudestaan, tarvitsee muutamia tärkeitä sanoja. Jos haluat puhua unelmista ja tavoitteista, on Suomessa monia sanoja, joita käytetään hyvin usein. Kuulostaa hyvältä, sillä huomaan usein, että juuri nämä sanat puuttuvat minulta. Haluan puhua tulevaisuudestani, mutta en aina tiedä oikeita ilmauksia. Aloitetaan yhdellä kauneimmista sanoista, unelma. Unelma on minulle vähän tuttu sana. Sehän on asia, jota ihminen todella toivoo, eikö? Oikein. Unelma on asia, jota todella toivot. Usein se on suuri tai hyvin innostava asia. Esimerkiksi elämän haave. Eli jotain, joka voi olla vielä kaukana tulevaisuudessa. Voisit sanoa, unelmani on matkustaa kerran koko maailman ympäri. Se kuulostaa tosi hienolta. Toinen lause voisi olla, unelmani on puhua suomea sujuvasti. Oi, pidän siitä. Se voisi oikeasti olla minun unelmani. Tosi hyvä. Mutta nyt tulee mielenkiintoinen sana, tavoite. Se kuulostaa samalta kuin unelma. Mikä on ero? Hyvä kysymys. Unelma on usein jotain suurta tai tunteikasta. Tavoite on yleensä konkreettisempi ja realistisempi. Eli jotain, jonka aikoo oikeasti saavuttaa. Täsmälleen. Tavoite on asia, jonka eteen teet aktiivisesti työtä. Sitten voisin sanoa, tavoitteeni on parantaa suomeni tänä vuonna. Täydellistä. Tai tavoitteeni on työskennellä Suomessa. Ymmärrän. Unelma on ehkä suuri visio ja tavoite on konkreettinen askel. Juuri näin sen voi selittää. Se auttaa minua paljon. Usein en tiennyt, mitä sanaa pitäisi käyttää. Monelle oppijalle käy samoin. Nyt siirrymme seuraavaan tärkeään sanaan, suunnitelma. Käytän sanaa suunnitelma joskus, mutta en ole aina varma miten. Suunnitelma kuvaa, miten aiot saavuttaa tavoitteesi, eli ne askeleet, jotka aiot tehdä tulevaisuudessa. Eli eräänlainen strategia.
Täsmälleen. Voit esimerkiksi sanoa, minulla on suunnitelma seuraaville vuosille. Se kuulostaa hyvin jäsennellyltä. Tai suunnitelmani on oppia joka päivä vähän suomea. Oi, se on todella realistinen suunnitelma. Aivan. Nyt siirrymme hyvin suureen sanaan. Tulevaisuus. Tulevaisuus on vain kaikki, mikä on vielä tulossa, eikö? Oikein. Tulevaisuus on aika, joka on vielä edessämme. Siis huomenna, ensi vuonna tai jopa 10 vuoden päästä. Voisit sanoa, tulevaisuudessa haluan asua toisessa maassa. Se kuulostaa suurelta elämänsuunnitelmalta. Tai yksinkertainen lause olisi, mietin paljon tulevaisuuttani. Teen sitä itse asiassa joskus. Monet ihmiset tekevät niin. Mikä sana tulee seuraavaksi? Seuraava sana on toivo. Toivo kuulostaa hyvin tunteikkaalta. Se on totta. Toivo tarkoittaa, että toivot, että jotain hyvää tapahtuu. Eli jotain, joka on ehkä vielä epävarmaa. Juuri niin. Voit sanoa, toivon, että opin pian puhumaan suomea paremmin. Sanon sen usein. Tai minulla on toivo, että saavutan tavoitteeni. Se kuulostaa hyvin motivoivalta. Juuri niin. Tämä vie meidät suoraan seuraavaan sanaan. Motivaatio. Motivaatio on todella tärkeää oppimisessa. Ehdottomasti. Motivaatio on energia tai halu saavuttaa jotain. Eli tunne, joka vie minut eteenpäin. Voisit sanoa, tavoitteeni antaa minulle motivaatiota. Tai kun näen edistystä, saan lisää motivaatiota. Täydellisesti sanottu. Huomaan, että nämä sanat ovat todella hyödyllisiä. Kyllä. Ja meillä on vielä yksi tärkeä sana, menestys. Menestys kuulostaa myönteiseltä tulokselta. Oikein. Menestys tarkoittaa, että saavutat tavoitteen. Esimerkiksi kokeessa. Juuri niin. Tai työssä. Lause voisi olla, toivotan sinulle paljon menestystä. Sen kuulee todella usein. Tai menestykseni motivoi minua jatkamaan oppimista. Se on kaunis ajatus. Nyt tulemme hieman vaikeampaan sanaan päätös. Oi, tämä sana on joskus vaikea lausua. Monelle käy samoin. Päätös tarkoittaa, että valitset eri vaihtoehdoista. Siis kun päätän tehdä jotain. Esimerkiksi olen tehnyt päätöksen oppia suomea. Se kuulostaa hyvin vahvalta. Tai se oli tärkeä päätös elämässäni. Ymmärrän sen hyvin. Ja viimeinen sanamme on tilaisuus. Tilaisuus kuulostaa vähän englannin sanalta chance. Oikein. Tilaisuus on mahdollisuus saavuttaa jotain. Eli sopiva hetki. Esimerkiksi Suomen opiskeleminen on suuri tilaisuus tulevaisuudelleni. Pidän siitä kovasti. Tai haluan käyttää tämän tilaisuuden. Huomaan nyt, että nämä sanat todella auttavat puhumaan elämästä. Juuri siitä on kyse. Näiden sanojen avulla voit puhua unelmista, tavoitteista ja tulevaisuuden suunnitelmista. Uskon, että kuulijamme voivat jo muodostaa omia lauseitaan. Hyvä Pihla, nyt siirrymme jakson tärkeimpään osaan. Puhumme siitä, miten suomeksi voi puhua tulevaisuudesta. Monet oppijat luulevat, että siihen tarvitaan monimutkaista kielioppia. Todellisuudessa muutamalla helpolla rakenteella voi sanoa jo paljon. Se todella rauhoittaa minua. Ennen pelkäsin tällaisia keskusteluja usein. Kun joku kysyi, mitä haluat tehdä myöhemmin? Tiesin suurin piirtein, mitä haluan sanoa, mutta olin epävarma, miten muodostaa lause oikein. Se on monelle oppijalle tuttua,
Ja siksi aloitamme hyvin yksinkertaisella rakenteella. Yksi tärkeimmistä muodoista on haluan. Tätä muotoa käytetään, kun puhutaan toiveista tai tavoitteista. Voisit esimerkiksi sanoa, haluan parantaa suomeni. Tai haluan myöhemmin työskennellä ulkomailla. Usein kuulee myös lauseen, haluan asua Suomessa. Kuulostaa todella helpolta. Sitten voisin sanoa, haluan puhua enemmän suomea, koska haluan tuntea oloni varmemmaksi arjessa. Se on tosi hyvä lause ja voit myös sanoa, mä haluan oppia joka päivä vähän suomea. Tällä rakenteella voit kertoa monista toiveista. Mutta kuulen myös usein lauseen alun aion. En ole koskaan täysin varma, milloin sitä pitäisi käyttää. Hyvä kysymys. Aion käytetään usein asioista, jotka oikeasti suunnittelet tai odotat. Se kuulostaa hieman päättäväisemmältä. Voisit sanoa, aion ensi vuonna oppia enemmän suomea. Tai aion pian suorittaa kielikokeen. Jotkut ihmiset sanovat myös, aion tulevaisuudessa lukea enemmän kirjoja suomeksi. Luulen, että alan vähitellen ymmärtää eron. Kun sanon haluan, se on enemmän toive. Kun sanon aion, se kuulostaa enemmän suunnitelmalta. Juuri niin. Molemmat muodot ovat arjessa tärkeitä. Voisit esimerkiksi sanoa, aion huomenna opiskella suomen kirjasta, tai aion tänä iltana kuunnella suomalaisen podcastin. Se kuulostaa jo paljon luonnollisemmalta, kun kuulee muutaman esimerkin. Siksi esimerkit ovatkin niin tärkeitä. Katsotaan nyt vielä yksi rakenne. Sana suunnitella on myös hyvin hyödyllinen, kun puhut tulevaisuudesta. Voit sanoa, suunnittelen matkaa Suomeen. Tai suunnittelen meneväni ensi vuonna Suomen kurssille. Monet oppijat sanovat myös, suunnittelen harjoittelevani suomea joka päivä. Sitten voisin sanoa, suunnittelen katsovani enemmän suomalaisia elokuvia, jotta ymmärrän kieltä paremmin. Se on täydellinen esimerkki. Voisit myös sanoa, suunnittelen pitäväni enemmän keskusteluja suomeksi. Huomaan juuri, että nämä lauseet todella auttavat, kun haluaa puhua tulevaisuudestaan. Ehdottomasti. Katsotaan nyt vielä 4. rakenne. Monet ihmiset aloittavat lauseen myös ajattelen, että kun he puhuvat tulevaisuudesta. Näin kerrot odotuksistasi tai ajatuksistasi. Voisit sanoa, ajattelen, että suomeni paranee pian. Toinen lause olisi, ajattelen, että matkustan tulevaisuudessa enemmän. Jotkut sanovat myös, ajattelen, että voin saavuttaa tavoitteeni. Sitten voisin sanoa, ajattelen, että puhun pian suomea sujuvammin. Juuri niin. Se on todella hyvä lause. Huomaan, että nämä rakenteet ovat todella joustavia. Se pitää paikkansa. Nyt puhumme toisesta tärkeästä asiasta, kun puhutaan tulevaisuudesta, ajanilmaukset. Kun puhumme tulevaisuudesta, täytyy usein kertoa, milloin jokin tapahtuu. Niin, muuten ei tiedä, tapahtuuko jokin huomenna vai 10 vuoden päästä. Aivan. Hyvin yleinen ajanilmaus on pian. Voisit sanoa, aion pian puhua enemmän suomea. Tai aion aloittaa pian suomen kurssin. Pian kuulostaa läheiseltä tulevaisuudelta. Oikein. Toinen sana on myöhemmin. Sillä puhutaan hieman kaukaisemmasta tulevaisuudesta. Esimerkiksi myöhemmin haluan ehkä asua ulkomailla tai myöhemmin haluan perustaa oman yrityksen. Se kuulostaa jo suurilta elämänsuunnitelmilta. Juuri niin. On myös tarkkoja ajanilmauksia, kuten ensi vuonna. Monet sanovat esimerkiksi, ensi vuonna haluan suorittaa kielikokeen. Toinen lause voisi olla, ensi vuonna aion puhua enemmän suomea. Jotkut sanovat myös,
Ensi vuonna suunnittelen matkaa Suomeen. Tällaiset ajanilmaukset tekevät lauseista paljon selkeämpiä. Täysin totta. Toinen tyypillinen ilmaus on 5 vuoden kuluttua. Tämä kysymys kuuluu usein keskusteluihin urasta tai henkilökohtaisista tavoitteista. Monet kysyvät, missä näet itsesi 5 vuoden kuluttua. Tuo kysymys tekee minut aina hieman hermostuneeksi. Se on ihan normaalia, mutta voit vastata siihen hyvin yksinkertaisesti. Voisit sanoa, 5 vuoden kuluttua haluan puhua suomea sujuvasti. Toinen lause voisi olla, 5 vuoden kuluttua työskentelen ehkä ulkomailla. Jotkut sanovat myös, 5 vuoden kuluttua näen itseni kansainvälisessä yrityksessä. Luulen, että kuulijamme voivat jo muodostaa omia tulevaisuuslauseitaan. Juuri se on tavoite. Tarvitaan vain muutama helppo palikka. Eli haluan, aion, suunnittelen ja ajattelen. Oikein. Näiden 4 rakenteen avulla voit puhua tulevaisuudestasi todella hyvin. Kokeilen vielä muutaman esimerkin. Voisin sanoa, haluan parantaa suomeni. Sitten ehkä, suunnittelen puhuvani joka päivä vähän suomea. Ja toinen lause olisi, ajattelen, että suomeni paranee pian. Lopuksi voisin sanoa, 5 vuoden kuluttua puhun suomea sujuvasti. Ne ovat täydellisiä esimerkkejä. Rakkaat kuuntelijat, nyt on teidän vuoronne. Miettikää hetki tulevaisuuttanne. Ehkä haluatte matkustaa, ehkä haluatte työskennellä toisessa maassa, tai ehkä haluatte vain puhua suomea paremmin. Yrittäkää muodostaa yksi helppo lause. Voitte sanoa esimerkiksi, haluan puhua suomea sujuvasti. Tai suunnittelen oppivani lisää suomea. Jotkut teistä sanovat ehkä myös, aion harjoitella joka päivä vähän. Näillä yksinkertaisilla lauseilla voitte jo puhua tulevaisuudestanne todella hyvin. Pihla, ennen kuin jatkamme tavoitteista ja tulevaisuudesta, haluan puhua toisesta aiheesta. Kun ihmiset oppivat kieltä, he ajattelevat usein unelmiaan, mutta samalla heissä herää epäilyjä. Oi kyllä, tunnen sen hyvin. Kun opiskelin suomea, olin usein epävarma. Joskus ajattelin, suomeni ei koskaan tule hyväksi. Se tunne on monille oppijoille tuttu. Erityisesti alussa. Muistan tilanteen ensimmäisellä suomikurssillani. Meidän piti puhua tulevaisuudestamme. Kaikki sanoivat lauseita kuten, haluan työskennellä Suomessa tai aion pian puhua suomea paremmin. Ja minä istuin siellä ja ajattelin, en osaa vielä sanoa tätä kunnolla. Se voi olla hyvin turhauttavaa. Kyllä. Mietin, kuinka kauan kestää ennen kuin puhun sujuvasti. Monet oppijat kysyvät juuri tätä ja joskus epäilyt tulevat. Ehkä ajattelee, suomeni ei ole tarpeeksi hyvä. Teen liikaa virheitä. Juuri niin. Ajattelin usein, teen aina virheitä kun puhun. Se on hyvin tyypillinen ajatus. Monet ihmiset sanovat silloin, joskus epäilen. Se on hyvä sana. Epäillä tarkoittaa siis olla epävarma. Aivan. Et ole varma, pystytkö onnistumaan. Uskon, että olen ajatellut tätä lausetta usein. Joskus epäilen suomentani. Se on täysin normaalia. Uuden kielen oppiminen ei aina ole helppoa. Kyllä, joskus se tuntuu todella vaikealta. Tällaisina hetkinä voi sanoa esimerkiksi, se ei ole aina helppoa. Se on totta. Oppiminen vie aikaa. Juuri niin. Edistys tapahtuu usein hitaasti. Huomaat sen joskus vasta viikkojen tai kuukausien kuluttua. Muistan hetken, joka motivoi minua paljon. Yhtäkkiä ymmärsin keskustelun kaupassa. Se on mahtava tunne. Niin on. Silloin ajattelin,
Ehkä Suomeni kuitenkin paranee. Juuri tällaiset hetket ovat hyvin tärkeitä. Ne näyttävät, että edistystä tapahtuu. Silti on päiviä, jolloin tunnen vähemmän motivaatiota. Sekin on normaalia. Ja jokainen ihminen menettää joskus motivaation ja Silloin ajattelen joskus, tänään en jaksa opiskella. tällaisina hetkinä auttaa yksi yksinkertainen ajatus, mutta en luovuta. Se on todella voimakas lause. Kyllä. Monet menestyvät oppijat sanovat juuri näin. He sanovat, se on vaikeaa, mutta en luovuta. Se muistuttaa minua, miksi halusin alun perin oppia suomea. Juuri niin. Kun muistat tavoitteesi, saat usein uutta motivaatiota. Tavoitteeni on yhä puhua suomea sujuvasti. Se on erittäin hyvä tavoite. Uskon, että monet kuulijamme tunnistavat nämä tunteet myös. Olen varma siitä. Rakkaat kuuntelijat, jos joskus ajattelette, Suomeni ei koskaan parane, ette ole yksin. Monilla oppijoilla on nämä ajatukset. Tärkeää on muistaa, edistys vie aikaa. Ja jokainen pieni askel merkitsee. Aivan. Se ei ole aina helppoa, mutta en luovuta on hyvä lause. Se on ehkä yksi tärkeimmistä lauseista kielen oppimisessa. Ehdottomasti. Juuri tällä asenteella voi saavuttaa tavoitteensa. Hyvä Pihla, olemme puhuneet unelmista, tavoitteista ja myös epäilyistä, joten nyt pelaamme pienen roolileikin. Oi, se on hyvä. Silloin kuulijamme kuulevat, miltä tällainen keskustelu kuulostaa oikeassa elämässä. Aivan. Kuvittele, että tapaamme pitkän ajan jälkeen ja puhumme tulevaisuuden suunnitelmistamme. Siis aivan tavallinen keskustelu ystävien välillä. Juuri niin. Aloitetaan. Petri, minulla on kysymys. Mitkä ovat tavoitteesi tälle vuodelle? Hyvä kysymys. Tavoitteeni tälle vuodelle on matkustaa enemmän. Suunnittelen pidempää matkaa Espanjaan. Kuulostaa jännittävältä. Kuinka kauan haluat olla siellä? Haluan olla siellä noin 2 kuukautta. Haluan oppia kieltä paremmin ja tutustua kulttuuriin. 2 kuukautta on hyvä aika. Uskon, että opit tuona aikana paljon. Sitä mä toivon minäkin. Entä sinä, Pihla? Onko sinulla myös suunnitelmia tälle vuodelle? Kyllä, minulla on muutama tavoite. Suurin tavoitteeni on parantaa suomeni selvästi. Se on tosi hyvä tavoite. Miten mä aiot saavuttaa sen? Minulla on suunnitelma. Haluan puhua suomea vähintään 20 minuuttia joka päivä. Lisäksi haluan lukea enemmän kirjoja suomeksi. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Uskotko, että saavutat tämän tavoitteen? Kyllä, uskon niin. Se ei aina ole helppoa, mutta en halua luovuttaa. Se on todella hyvä asenne. Lisäksi minulla on vielä yksi pieni unelma. Ihanko totta? Mikä se on? Haluan matkustaa ensi vuonna Saksaan. Hieno idea. Kuinka kauan haluat olla siellä? Ehkä kuukauden. Haluan nähdä kaupunkeja ja tietysti puhua paljon saksaa. Se auttaa sinua varmasti. Kun kuuntelet ja puhut saksaa joka päivä, saksasi paranee nopeasti. Toivon niin myös. Uskon, että tämä matka on minulle suuri tilaisuus. Olen siitä varma. Ja ehkä tapaan myös uusia ystäviä. Se tapahtuu usein matkoilla. Uskon, että tällaiset keskustelut tulevaisuuden suunnitelmista ovat hyvin mielenkiintoisia. Ehdottomasti. Kun ihmiset puhuvat tavoitteistaan, heidät oppii tuntemaan paremmin. Ja huomaa, mikä heille on elämässä tärkeää. Ennen kuin me lopetamme, haluan antaa teille muutaman pienen oppivinkin.
Ne ovat hyvin yksinkertaisia, mutta ne auttavat oikeasti puhumaan tulevaisuudestanne suomeksi. Oi, rakastan käytännön vinkkejä. Niitä voi kokeilla heti. Ensimmäinen vinkki on: kirjoittakaa tavoitteenne suomeksi. Ottakaa pieni vihko ja kirjoittakaa helppoja lauseita, kuten tavoitteeni on puhua suomea sujuvasti. Haluan suorittaa kielikokeen ensi vuonna. Se on mielestäni tosi hyvä idea. Kun kirjoitat tavoitteesi, ajattelet niitä automaattisesti enemmän. Juuri niin. Toinen vinkki on: sano joka päivä yksi tulevaisuuslause ääneen. Esimerkiksi aamulla voit sanoa: tänään aion opiskella suomea 10 minuuttia. Pidän siitä. Se on kuin pieni päivittäinen motivaatio. Kolmas vinkki on: sano visionsi ääneen. Sano vaikka: 5 vuoden kuluttua puhun suomea sujuvasti. Se kuulostaa hyvin motivoivalta. Ja viimeinen vinkki on: juhli pieniä edistysaskeleita. Kun huomaat, että osaat sanoa uuden lauseen tai ymmärrät keskustelun paremmin, ole siitä ylpeä. Se auttaa minua todella. Yritän usein nähdä pienet edistysaskeleeni tietoisesti. Se antaa minulle uutta motivaatiota jatkaa oppimista. Teemme nyt pienen harjoituksen. Rakkaat kuuntelijat, kuunnelkaa tarkasti. Sanon nyt muutaman yksinkertaisen lauseen tavoitteista ja tulevaisuudesta. Sen jälkeen voitte toistaa ne ääneen. Kyllä, osallistukaa oikeasti. Vaikka kuuntelisitte yksin. Ääneen puhuminen auttaa aivojanne oppimaan. Ensimmäinen lause kuuluu: tavoitteeni on puhua suomea paremmin. Toistakaa lause nyt ääneen. Yrittäkää sanoa se hitaasti ja selkeästi. Sanon lausen vielä kerran: tavoitteeni on puhua suomea paremmin. Toistakaa lause toisen kerran. Seuraava lause kuuluu: haluan työskennellä Suomessa. Toistakaa myös tämä lause ääneen. Vielä kerran: haluan työskennellä Suomessa. Toistakaa lause vielä kerran. Nyt tulee kolmas lause: aion harjoitella suomea joka päivä. Yrittäkää sanoa lause selkeästi ja rauhallisesti. Sanon sen vielä kerran: aion harjoitella suomea joka päivä. Hyvä. Sanokaa se vielä kerran ääneen. Jos haluatte, voitte myös keskeyttää podcastin hetkeksi ja toistaa kaikki lauseet vielä kerran. Mitä useammin sanotte tällaisia lauseita ääneen, sitä luonnollisemmalta suomi tuntuu. Hyvä, Pihla. Olemme nyt tämän jakson lopussa. Tänään puhuimme, miten suomeksi kerrot tulevaisuudestasi, unelmistasi ja tavoitteistasi. Huomasimme, ettei tarvita vaikeaa kielioppia. Jo sanat haluan, aion, suunnittelen ja ajattelen riittävät kertomaan paljon. Aivan. Opimme myös monia tärkeitä sanoja, kuten unelma, tavoite, suunnitelma, toivo, motivaatio ja tilaisuus. Nämä sanat auttavat sinua puhumaan omista toiveistasi ja tulevaisuudestasi. Puhuimme myös, että on aivan normaalia epäillä joskus. Monet ajattelevat välillä: suomeni ei koskaan parane. Tärkeää on silti jatkaa. Ja pienet askeleet tekevät todella suuren eron. Jos puhut, kuuntelet tai luet suomea joka päivä, näet ajan myötä suuren edistyksen. Toivomme, että tämä jakso auttoi teitä ja tunnette nyt olevanne varmempia puhumaan tulevaisuudestanne suomeksi. Nyt olemme uteliaita teistä. Mitkä ovat teidän tavoitteenne? Haluatteko puhua suomea sujuvasti? Haluatteko työskennellä Suomessa tai ehkä matkustaa? Kirjoittakaa tavoitteenne kommentteihin. Luemme viestinne todella mielellämme. Meillä on vielä yksi pieni kysymys teille.
Monet teistä opiskelevat säännöllisesti videoidemme ja podcastiemme avulla. Siksi mietimme pientä Suomen kurssia yhdessä yhteisön kanssa. Yhteisö, jossa oppisimme yhdessä, puhuisimme ja kannustaisimme toisiamme. Jos kiinnostuitte, niin kertokaa se kommenteissa ja näin tiedämähän mekin, haluatteko tällaista. Kiitos, että kuuntelitte taas tänään. Olemme todella iloisia, jos olette mukana myös ensi kerralla. Paljon menestystä Suomen oppimiseen ja seuraavaan jaksoon asti. Kuulemiin.